Tässä kuvatut tapaukset pohjautuvat tositapahtumiin, mutta yksityiskohtia on muutettu asianosaisten suojelemiseksi. Kaikki tilanteet ovat lavastettuja ja näyttelijät esittävät rikoksesta epäiltyjä sekä asianosaisia. Tervetuloa tänne Mäntän lukioon. Tänään me seurataan lukiolaisten päivää ja kello on tosiaan 8 aamulla ja lähdetäänpä tonne sisätiloihin katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Jes, eli voitaisiin ekana mennä katsomaan tuonne Opon boksiin, että onko meidän pääjehu eli Johanna paikalla. A few moments later. Joo, ei taida olla Johanna paikalla. No moi, mites menee? Moi! Joo, eli meillä oli tosiaan sulle katsotaan tätä viimeistä hakusuunnitelmaa. Tuossa mä avaan tämän koneen, kun täällä on taas nämä kaikki sivut. Jori on sanonut, että näitä saisi tähän pakata etusivään. Mulla on tässä kyllä ihan siis kaikki. Pieni hetki, kun mä etin näitä. Mä oon tuossa 500 kohdalla. Mites kun sulla on täällä on kemiasta 10 tulee ekasta kurssista, eikö sä sitä lähde kirjoittaa? Mä lunttasin siinä kokeessa. No mut kato meidän toi Essi ja Jennikin, ja se on kemia on kyllä tosi kiva aine, et se kannattaa kyllä, se on kiva. Ai niin, sieltä Äkäslompolasta tulee yksi tutustuja, mä laitan tänne ryhmään viestiä. Niin, ja sitten meidän piti sitä uutta keskusteluaikaa sopia, niin katsotaan, no tiistaisin ja torstaisin mä oon tuossa palaverissa ja maanantaisin mä oon etäpäivällä ja no tästä mä äkkiä katson, niin 3.6.2027 olisi tossa vapaata. Mites, olisiko se sulle ihan semmonen hyvä? Joo, no mä oon valmistunut jo silloin. No hitsi, katsotaan sit vaikka siitä, jos 28 olisi joku sopiva. No niin, voitte tosiaan mennä ihan mille paikoille vaan, että noilla kakkosillahan on toi istumajärjestys aina, mutta meillä ei ole ikinä siellä tosiaan kolmosilla pidetty. Eli tosiaan voitte ottaa noin vihot esille, niin tehdään nyt muistiinpanoja tästä tämän päivän aiheesta. Eli tosiaan aloitetaan heti tästä esimerkistä, että Matti... Voitko sä nostaa sitä vähän ylemmäs? Joo. Matti kävi... Voitko sä vähän kaupassa. Ai, alas. Joo. Nyt se ei näy ollenkaan. Okay. Matti kävi Ohomertin kaupassa, ei sentään kapakka. Kaupassa ja osti. Ei se taaskaan näy. Omenan. Okei. Näettekö te, jos mä tossa... Joo. No niin, hei, ei muakaan täällä kiinnosta paljon. Jos teitäkään täällä kiinnostaa, mä voin mainita mun oman 7-luokan kanssa kyllä. Että jos vaikka niitä tehtäviä... Mä osaan sitä. Mikäs toi tehtävä? Toi on kyllä tosi vaikea. Mä en taida ehkä itekään osata, että joskus mennä niihin helpompiin tehtäviin. Me tehtiin vielä. No, jos mä kävis hakemaan mallivastaukset tuolta, niin mä katsoin, jos niistä olisi teille vaikka apua. Joo, hei, mä en oikein noista mallivastauksista oikein ymmärtänyt. Jos mä kysyn vaikka Markukselta ja sanon sitten ensi viikolla. Oi, ootteko te johonkin reissuun lähdössä? Joo, vähän suunniteltiin. Joo, vitsit kun itekin pääsis mukaan. Toi on kyllä tosi kiva toi kuva toi. Joo. Sitten voidaankin tästä alkaa lähteä, mutta muistakaa tehdä ne kotitehtävät, että niistä saa sitten niitä kivoja lisäpisteitä sinne kokeeseen, jos jää sitten tiukille vaikka toi läpipääsy. Pistäkää puhelimet sit siihen etupöydälle. Elikkä täällä on maanantain ensin tunnit nyt alkamassa. Puhelimet pöydälle. Kaivaakas ne monisteet sitten. Hepusti. Anteeksi, mun ei kyllä pitäisi päästä sun, mutta no, tän kerran. Anteeksi. Joo, mä haluaisin tänne.
Mä oikeasti haluaisin niinku laittaa totakin kanssa. Ne läppärit voisitte laittaa kiimaan. Esseitä korjannut koko viikonlopun. Teidän esseitännekin korjannut ja joutunut heräämään 6 aamulla, niin voisitte olla hiljaa. Alkaa kurkkua pikkuhiljaa sattumaan jo. Ja en jaksa huutaa teidän kanssa kilpaa. Eli Martte Kerho, kiitos, että lopitte tuon huutamisen. Onko monista vielä tekemättä jotakin? Nyökätkää tai pudistakaa päätä. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Voisimme tehdä muutaman kuuntelun tähän väliin. Ei tämä taaskaan toimi. No, tehdään studiosta tai harjoituksesta. Tosiaan sanakoen sitten ensi keskiviikkona ja moniste pitää ottaa ensikerraksi sitten mukaan. Ja se pyllypenkki. Huulet liikkuu täällä edessäpäin. Noniin, ja nyt voitte lähteä. Jes, eli ottakaa hetki. Okei, eli korvanappiin tuli vielä semmonen tieto, että älkää nyt jumalauta pomppiko siellä kirjastossa. Joo, tosiaan voitais mennä tuonne alakerran puolelle ja hei, tässä näkyy hyvin tää koulun parkkipaikka, että täällä näkee välillä vähän tämmösiä eksoottisia parkkeerauksia, että itse jouduin jättämään ton mun auton tuonne Viliksen puolelle, sekin oli ihan täynnä, mutta tässä näkee hyvin, että miten näitä kouluautoja tänne parkkeerataan. No niin, tietääkös joku mikä laji tässä on? No niin, laittakaa sinne puhelimet reppuun. Ja tää ei olisi mitään rakettitiede, että joku osaa kyllä vastata. Vaikka Sandra siitä. No, oisko Karsenmata? No ei ihan. Tietäisikö joku muu? No Ronja? Onko se toi Kona? Kyllä. No niin, sit siirrytään tähän tämän päivän pääaiheeseen. Eli tehdään tämmönen tutkimustehtävä, jossa me harrastetaan seksiä. No ei ihan. Että tehdään tämmöistä tutkimusta näistä seksitautien leviämisestä. Niin laita tähän ekaan sarakkeeseen oman nimen ja sitten tähän nämä seksikumppanien nimet. Ja mä voisin täältä nyt jakaa teille sit ensimmäisenä nämä taudit. No niin, säästikö joku sit näiltä taudeilta? No ei vissiin, että voidaan tästä päätellä, että toi hypoteesi toteutuu, että voidaan varmistaa se, niin että kyllä nämä on aika vikkeliä tauteja. Joo, moi. Tosiaan mä oon Jouko täältä Frankfurtista, että mä oon nyt teidän sijaisena tässä äikässä, niin mä katsoin semmosesta opettajien Facebook-ryhmästä, että siellä oli tämmönen pesti tarjolla, niin mä päätin sitten hakea, mutta sori, mä nyt vähän tulin myöhässä tähän kokoukseen, että tosiaan kun mä asun täällä Frankfurtissa, niin vähän toi aikaero sekoittaa, mutta te olitte sieltä Lempäälästä, että teillä oli siellä on se uusi kylpylä. Joo, mulla on tosiaan täältä Mäntästä. Joo. No mutta tosiaan, mä luin tuossa teidän viime tunnin kirjoitelmia, niin siellä oli kyllä ihan selkeästi käytetty tekoälyä, että siellä oli käytetty semmoisia sanoja kuten abstraktia ja evoluutio, niin ette te kyllä semmoisia sanoja osaa, että siinä oli kyllä selkeästi tekoälyä käytetty, että... Menee hyvin. Entä sinua? No niin, hyvää huomenta kaikille. Tänään puhutaan kvanttimekaanisesta atomimallista. eikä kavelee 4.1. No ensinnäkin puhutaan Seisovasta aallosta. A few moments later. Battery.
No niin. Yeah, boy. No sen takia vastaus pitäisi olla tarkemmin. Mut Petri, vastauksessa on suoraan. Oho. Ota hetken. Entäs tossa? Ei kun siis... Moi joo, seuraava tunti puhutaan Kvanttimekaniikan hyödyntämisestä. päivässä. No Petri. Joo. Ennen meiltä pääsmä. Joo, kyllä, tässä pitäisi olla 100 ja jos on klikat tasaan. Joo, kyllä. Okei, kiitos. Mun mielestäni Lockgebra ja GeoGebra on ihan sama. Joo. Joo, kiitos. Moikka. Moi. Moi. Moi! Tossa oli kauhean liukasta taas. Pyörällä tulin, niin vähän on nyt taas myöhässä. Mutta kun nää nyt taas piippailee ihan omia. Noniin. Tänään nyt tosiaan näitä läppäreitä tarvitsee, että mulla on täällä pari elokuvaa. Tässä on täällä Pohjantähden alla ykkönen. Ai hitto, tähän te näkää. Joo, tässä on tosiaan täällä Pohjantähden alla 1 ja 2. Netflixissä on vielä 1, mutta siinä on niin huono se näyttely, että en mä sitä, ei katsota sitä nyt täällä, mutta tosiaan nyt voitte tulla kyselemään, niin mä voin sitten näyttää. Mutta kummasta te haluatte katsoa? Joo, voidaan myös kirjoittaa essee, jos ei nyt mitään vastauksia tule. 1. Joo. Tosiaan tästä tehdään sitten pari tehtävää, että täällä on näitä vihkoja. Mä voin jakaa teille tässä. Joo. Mä laitan tän tästä pyörimään, että jos teitä ei haittaa, niin mä tässä vähän neulon samalla, kun on kauhea kiire noiden projektien kanssa. Mä otin sukat ja puikot mukaan, että... Joo, neulon vaan. Kun tääkään taas toimi. Mä oon tästäkin niin monta kertaa Jorille sanonut, mutta ei siihen saa mitään yhteyttä. Ei tää hitto vieläkään toimi. Eiköhän me saatu tarpeeksi tältä kertaa. Tosiaan mä olin tänään ajatellut, että kirjoitetaan noita esseitä ja jatketaan mitä viime viikolla jo aloititte. Niin teillä varmaan nyt ihan ajatuksissa on mitä sieltä jatkatte. Et multa voisit tietysti kysyä jos tarvii apua, mutta et mä voin nyt olla hiljaa, niin pystytte sit keskittyä siihen kirjoittamiseen.
Niin se piti muuten vielä niistä sanoa, että muuta voisit kyllä kysyä apua, jos tarvii. Ei kannattaa muuten sitä intertekstuaalisuutta siellä miettiä, että siitä tulee ylppäreissä sit tosi paljon pisteitä. Että voitte, jos sieltä löytyy jotain mainitsemisen arvosta, niin voitte sieltä sit niinku niitä pongailla. Ja kans noita kielikuvia, että on tosi hyvä, niistä tulee sitä omaa äänisyyttä ja hyvää tekstiä sitten sinne siellä ylppäreissä. Kyllä taas tänään on ollut niin kauhea aivosumu, että ei ajatus kulje ei yhtä ja päätä särkee ihan kauheasti. Muistaako joku muuten, mitäs ruokaa siellä oli tänään? Olisiko ollut puuroimme rukeittoa? Joo, no en mä kyllä sinne ehkä sitten, en mä oikein ymmärrä, minkä takia sitä puuroa tuolla tarjolla, kun ei se mitään oikeaa ruokaa ole, mutta hyvä jos jollekin maistuu. Huomenta, tervetuloa. Tosiaan täältä loin teille istumajärjestyksen, niin pääsette katsoa oman paikan ja tein teille kans noin nimilaput valmiiksi, niin voitte sitten ottaa ne siihen teidän omille paikoille. No niin, voitais tällä tosiaan sit aloittaa, että miltä sinusta tuntuu tänään, niin voitte siellä parin kanssa ja Fannikin mennä sinne Pinja ja Sannan kaveriksi, niin miettiä näitä, että mikä on sitten toi tämän päivän mieliala, että onko se tosi väsynyt vai ärsyyntynyt vai onko ihan ok, että voitte parin kanssa näitä miettiä tässä ensimmäisenä. No niin, mä jään täältä kanssa teille seuraavaksi nämä kirjat, mitä luetaan tosiaan tällä kurssilla ja sitten otetaan tähän vielä kans nyt aluksi varmuuden vuoksi noi kynäharjoitukset, kun kyllä mä oon kattonut, että ei vielä lukion 3. vuodella, joo saatte ihan vapaasti valita värit, niin ei vielä lukion 3. vuodella ei osata sitä kynää pitää oikein, että kyllä se tekniikka täytyy oppia. No niin, ja sitten tuolta taululta tosiaan voi katsoa mallia, kun mä näytän, eli tässähän nyt sitten tää kynäote tapahtuu niin, että keskisormi täältä tukee peukaloa vasten ja etusormi on tässä kanssa mukana, niin siitä pystyy sitten lähteä kirjoittelemaan. Ymmärsittekö te? Joo. Joo, että täältähän sitten kehittyneemmät alkaa jo kirjoittelemaan lauseita, että se on teille varmaan lukiossakin pitäisi ihan tuttua olla, että no niin, voitaisiin sitten seuraavaksi jatkaa näillä meidän kirjoilla, mitä viimeksi aloitettiin, tai ehtii jäädä sivulle 20, niin tulkaa vaan kaikki hei tänne lukupiiriin, niin aloitetaan sitten lukemaan sitten vuorotellen ääneen tässä. Onko Sanna voi jäädä pois kyllä, jos Sannaa jännittää. No niin, kiva juttu, että ollaan kaikki sitten tässä. Niin. Tosiaan, löytyykö Fanniltakin sieltä 20 sivu, löytyykö? Joo. No niin, mä voin tästä aloittaa. Anna-Liisa, eiköhän tiedä, että olen menossa naimisiin toisen kanssa? Eli tässä on nyt tää taivutus ja esimerkkilause liittyy oikeastaan tähän mun mottoon, että on vaikeaa olla nainen, kun miehet ovat niin tyhmiä. Mutta otat katsoa näitä vaikka vähän lisää tuolta. Tämänkin on varmaan kyllä miehet suunnitellut, kun ei nähdä. Joo, eli se on kyllä silleen aika smaksak näissä monissa sanoissa, että miten ne halutaan sanoa. Mutta älkää ikinä ottako siitä enkusta niitä vaikutteita, vaikka se onkin teille sitä niin paljon helpompaa ja kivempaa. Seuraavaksi täällä on Markus Heleen, eli Make, meidän pitkä matikan opettaja. Ja ei, sieltä se tuleekin. Joo, sitten. Tosiaan, täältä kun aletaan tämän matikan kaupoja katsoa, niin kopioit niin CTRV ja CTRV ja C. Joo. Mistä voisit katsoa kaavoja, että sieltä sitten löytyy, jos on tarjolla
Jaahas. Pistetään nää pois. Niin, no tässä onkin lopputeista. FX. 6. FX. 3. Sitten siitä lähdetään katsoa, että sun potenssi. Tosiaan täältä käytävän perältä löytyy sitten Peltsin luokka. Että täältä on tullut sitten useimmat pisteet kerättyä. En tiedä, onko ollut niin hyödyllisiä. Tai siis Joo. Joo. Mites? Tiedättekö tämmöstä Stakalaa? Onko tää ihan tuttu? Onko ihan puumeritten juttu? Mites meni? Tunnetko tämmöstä Stakalaa? No, kyllä se on kuullut. On tuttu. Ei oo ihan puumeritten juttu, että tämä Kenji kanssa tietää tästä Stakalasta. Joo, kyllä. Parissa. Mä oon käsitellyt myös näitä turvallisuuteen liittyviä aiheita aikaisemminkin. Mua itse kiinnostaa nämä tosi paljon ja vähän aikaa sitten me muun muassa tutkittiin, mitkä on Suomen puolustusvoimien tehokkaimpia aseita. Käy tsekkaan se video, jos et ole vielä katsonut. Mutta eiköhän me katsota läpi yksi näkemys siitä, mitkä on 10 Suomen poliisin tehokkaimpiin kuuluvaa asetta ja varustetta. Etälamautin on semmoinen ase, oikeisen käyttö on ollut koko ajan lisääntymään päin. Viimeisimpien käytössä olevien tilastojen valossa puhutaan tällä hetkellä noin reilu 400 käyttökerrasta kaikissa poliisitehtävissä per vuosi. Tietenkin kun ottaa huomioon, että poliisilla on yli 1 miljoona tehtävää vuodessa, niin isossa kuvassa hyvin harvoin etälamauttimeen turvaudutaan. Tarkalleen ottaen Suomen lopulliseksi totuudeksi, eli käydään tuolla videon kommenttikentässä jatkokeskustelua tästä aiheesta. Olisi kiva kuulla sun ajatuksia ja fiiliksiä näistä yksittäisistä aseista ja ehkä myös siitä, mitä sä olisit sisällyttänyt. Joo. Onko se välitunti? Breaking time. Ai sori, keskeytettiinkö me jotain? Joo, ei tytöt, kun tuutte sitten tuohon arviointikeskusteluun, tässä oli vähän aikaa näyttää välissä. Joo, mennään sitten tonne noin sitten. Joo, niin mitäs tytöt, teillä nyt tää liikuntasyksy osaltaan sitten omasta mielestä mennyt? Kyllä mä oon ihan ollut tyytyväinen tähän, että ei mitään valittamista. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että ihan hyvin on mennyt. Joo, munkin mielestä oikein hyvin on mennyt teillä. Ja nyt kun on noita hymynaamoja mukaan arvioidaan tää tosiaan, niin Ronja, sulla on nyt ollut toi 25 hymynaamaa. Joo, että se nyt tarkoittaa meillä tätä 10. Että aivan loistavasti on mennyt hyvää kannustamista ja tekemistä ollut tää syksy. Ja sitten Aissa, sulla on nyt tossa 22 hymynaamaa sitten ollut, niin se nyt on sitten tässä meidän asteikossa, niin se on sitten 7. Että ihan hyvin on sullakin sitten mennyt kyllä. Että, niin. Miten tässä toimii tää niinku arviointiasteikko, että millä perusteella noin hyppelee noin hymynaamat? No niin, on laitettu tonne Vilman päiväkirjaan sitten tässä
tuntien kuluessa, että niitä sit sieltä katsotaan kyllä vaan. Joo, okei. Eli mihin toi nyt sit niinku perustuu silloin? No mulla lukee siellä, että toi pallopeleihin, toi osallistuminen ja toi tommoinen kannustaminen, niin se on vähän niinku silleen, niin, voisi olla vähän aktiivisempaa. Niin siis Päivi, ei meillä ollut pallopelejä. No kyllä kun sitä liikuntasuunnitelmaa katsoi, niin kyllä meillä oli sen kerran oli se vaihtoehto, se golfi tai sitten se hiihto. Se oli siis pojilla se vaihtoehto? Ei, kyllä tytötkin olisi sinne golfaamaan voinut mennä. Se oli kyllä pojilla. Kyllä se golfi oli tytöilläkin, että sinne olisi voinut mennä myös tytöt sitten sitä kannustamaan muita ja sinne yhdessä pelaamaan. No niin, moi. Mitäs Simo? Mitä sinä täällä näet? Otamme yksi tennismatsi. Otetaan. Otetaan nyt yksi matsi. No jos me yksi vaan. No niin. Okei. No niin, joo. Mitäs Simo? Mitäs sä miettinyt tuohon numeroksi? En mä tiedä. Kai se joku 9 tai 10 varmaan. Joo. Kyllä mä oon sitä 10 miettinyt siihen. Niin. Oikeesti? Sä oot kyllä aktiivinen liikkuja ja huomaa, että oot urheillut vapaa-ajalle. Oot kaikki huomioon. Joo. Ei ole. Täältä tulee espanjalainen kalkkaripäinen. Puhutaan. Mä menen hakemaan jotain syötävää. Two hours later. Huomenta kaikki. Anteeksi, odota hetki. No hei, mitä teit viime viikonloppuna? Okei, Peter, mitä teit viime viikonloppuna?
hienoa. No hei kaikki, kiinnittää läppärin. Joo. Tänään opimme väittelystä. Väittelyssä on läsnäkin yleensä kaksi ihmistä tai joukkuetta, jotka keskustelevat samasta aiheesta, mutta ovat sitä A few moments later. mieltä. Kummankin pienliipiteen edustaja. Moi, onko sä tonne terkkarille menossa? Joo, mulla oli aika yhdeltä, mutta mä oon tässä nyt 1,5 tuntia istunut. Kuulostaa, että siellä on vielä joku, mutta en mä tiedä. No, ei oo oikeastaan mitään niinku normaalista poikkeavaa, että saatais varmaan vielä 2 tuntia ootella. Meanwhile. Moi! Joo, ei mulla ei tässä töitä. Vähän tossa noin on kattonut sarjaa, ei mulla töitä. Joo. Ai niin, söpöä. Aha. Voi vitsi, oikeesti ei, kuinka ihanaa, vähän söpöä. Mut hei, ei kun nyt mun pitää lopettaa, kun mulla on vielä toi yksi oppilas tulossa. Joo, moi. Moi. Moi, oliko sulla vielä kesken? Joo, ei oo, istu vaan alas, joo. Tuliko sä niin klamydiatesteihin? Ei, kun mulla oli tää polvi kipeä, kun meni liikkatunnilla viime viikolla. Joo, söpöä. Mitä siellä on käynyt? Mä en tiedä, juostessa se jotenkin vääntyy, että sattuu taivuttaessa ja kävellessä. Saisiko siihen jotain? Joo, katsotaanpas, mä kirjaan sut tonne sisään. Noniin. Eli tosiaan mä voisin kirjoittaa sulle semmoset jumppaohjeet siihen polveen. Joo. Voit kuntouttaa sitä sen viikon ajan ja sitten katsotaan sitä uudestaan, jos on kipeä vielä. Joo, eli oliko sulla poikaystävä? Joo, mutta siis tosiaan tämän polven takia tuli. Niin, joo, söpöä. Täältä saa ne tosiaan ulos. Eli tossa oli noin. Ja oliko sulla ehkäisyasiat kunnossa? Siis tosiaan tämän polven takia tuli. Niin, joo. Se on kyllä harmillista tommonen, että sattuu tuohon polveen. Joo. Kiitos, että kävit ja mun luokse saa aina tulla ja mä oon kyllä aina täällä teitä varten. Joo, no niin. Joo. Moi. Moi, söpöö. Sä et pääsi sieltä ovesta ulos, mä autan, kato. Joo, tällainen tää ovi, että joo. Kiitti, moikka. Aim.